runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Tulinen on kiihdytys 1 Orva River, 4 Drew Dream AF koviten matkaan ja rinnakkain kohti kaaretta, 4 Drew Dream AF painaa päälle. Sisällä vastaa 1 Orva River johtaman kantaan, 3 Joker Photo, sitten toiselle laskeutuu 5 Club Nordchip. Sisärataa seuraavana 9 Young Match, 8 Bean Dream toista rataa kolmantena, neljäntenä puolestaan toista rataa 2 Velose Valkunetu suoralle ja nyt laukkaa 8 Bean Dream kolmannesta ulkoa. Ja 1 Orva River Hannu Torvinen on pitänyt johtopaikastaan kiinni, kun avauspuolikas täyteen aikaan 10,5. 4 Drew Dream AF johtavan rinnalla. Toisessa parissa 3 Joker Boko ja 5 Club Nuchip. Kolmas pari 9 Young Match, 2 Velosevalde. Neljäs pari 10 Artful Drop, 11 The Next One. Ja viimeinen pari puolestaan tällä hetkellä 6 PVT Crusader, 12 Blade Runner, 7 Cackshot. Pari mittaa muista jäänenä paljon ja laukassaan 8 Bean Dream. Viimeistä kertaa takasuoralle. 6-5 avauksessa 1 Orva River, 4 Drew Dream AF rinnakkain, 3 Joker Boko, 5 Club Nordchip, toinen pari 12, 6 on 1000 metrin väliaikaa. Nyt lyö kovaa myllyä päälle johtava rinnalla 4 Drew Dream AF. Paineista numero 1 Orva River, joka kuitenkin vastaa, 5 Club Nordchip toisessa ulkona, 11 The Next One kuittaa kolmannen kautta nyt sijalle 5, johtavan takana pussissa 3 Joker Boko. Hänniltä kirii hyvin myös 12 Blade Runner, kun on 300 metriä maaliin. 1 Orva River onnistuu puolustamaan numero 4 Drew Dream AF hyökkäyksen kaarteessa. Sitten tullaan ulkoa 5 Club Nordchip ja on hyvin kiriin 4-11 The Next One. Tilaa löytää 3 Joker Boko 100 maaliin. 5 Club Nordchip keskellä. Sitä haastaa 11 The Next One. Club Nordchip The Next One. Aivan rintarinnan tullaan ja maalissa tasaistaa. Alla lopetellaan viimeinen 510 minuuttia lähdön 5 esittelyyn. Tiukassa maalin tulossa Turpansen ensimmäisenä maalilinjalle työntää 5 Club Nordchip. Tapio Perttunen voittaa lähdön 4. Tulos on 12-0. Voittaja siis lähdössä 4 numero 5 Club Nordchip.
Voittajaesittelyssä on neljännen lähdön Toto 6-5 pelin avauskohteen voittaja 5 Club Nur Chip. Hevosen on kasvattanut Hilkka Suomalainen, Antero ja Maria-Leena Westerinen laukaalta omistavat. Reijo Suomalainen valmentaa. Kyydissä oli Tapio Perttunen. Club Nur Chip voitti myös välistartin Jyväskylässä edellisen viikon perjantaina. Eli toinen peräkkäinen ykkönen nyt irtoaa ennätysajalla 12.0. Edellisestä ennätyksestä tipahtaa päälle sekunti pois. Onnittelut voitosta. Kierros lähti käyntiin tiukalla taistolla, mutta sieltä vitonen Club Nur Chip ykköseksi. Säkin meinasit, Tapsa, jo poistua tuonne tallialueen puolelle. Oliko kuinka tiukkaa? No kyllä se oli tosi tiukkaa, että mä ajattelin, että että saa tuon olla. Hieman ajattelin, että kerkesin, että sen mä tiesin, että metriä läkeen maaliin se varmasti oli ohi. Olli, mutta että maalin kohdalla saattoi olla senttimetrit minun puolella. No, tämä paransi kertaheitolla yli sekunnin ennätystä ja meni 12 läpi, niin mitä sanot suorituksesta? No se oli tosi, tosi hyvä suoritus, että me kyllä tiedettiin, että hevonen on valmentaja, Reijon kanssa oli juttua ja se sanoi, että hevonen tuntuu tosi hyvältä, että ei muuta kuin satsaa siihen lähtöön. Ja mä yritinkin lähteä jo täyttä, mutta kuitenkin, että siihen lähti muukki kovempaa, mutta onneksi päästiin tähän toiseen pari ulos ja saatiin tosi hyvää juoksua, tosi hyvää hevosen selässä siinä ja vauhti oli koko ajan raastavaa. Teillä on ollut hyvää yhteistyötä Reijo Suomalaisen kanssa. Kuinka pitkää yhteistyö on jatkunut? On se varmasti. Kyllä sitä on ollut tosin varmaan lähelle 50 vuotta jo. Mutta että yli 40 vuotta on kyllä oltu. Siis Reijolla oli hevosia Sodankylässä aikoinaan ja niitä oli mulla sieltäkin valmennuksessa Jyväskylän aikoihin jo. Että pitkä taivaalla meillä on yhteinen. Kyllä vaan. No, seuraavassa lähdössä sulla on oman tallin Mas Evelin numerolla 6. Mitä mietteitä siitä tammasta? No joo, että tasasta työtä se on tehnyt ja nyt silloin on hyvä lähtöpaikka tosiaan rataa yrittää ajaa ja siinä tosiaan tuntuma onnistuessa. Niin tämäkin oli yllätysvoittaja, mutta voisiko tulla heti toinen yllätysvoitto perään? No kyllä mä tähän niin jollain lailla varovaisen toiveen kanssa olin, että tällä jopa pystyy voittamaan. Tiedettiin, että tämä on vähän laiska menemään, mutta se on koko ajan kehittymään päin ja menossa eteenpäin ja on hieno tamma muutenkin ajaa. Niin, mutta mä uskoisin, että Mas Evely niin on kyllä, siinä on muutama niin hyvä hevonen, että ehkä me ei niille pärjätä, mutta yritetään. Näinpä, ei muuta kuin onnea voitosta ja tsemppiä seuraaviin tehtäviin. Kiitos paljon. Tuloerästyslähdössä 4, 5 Club New Chip, 11 The Next One, 3 Joker Boko, 5, 11, 3. Kymmenvuotispäivillään vielä Club Nur Chip sekunnilla parantelee ennätystä ja Vermoon. Keskiviikkoillassa Tapio Perttunen ohjasti voiton. Lämpimät onnittelut vielä kerran. Kolme minuuttia aikaa lähdön 5 esittelyyn. Mennään tulokseen ja lähdöstä. 4 voittaja 5 Club Nur Chip, Tapio Perttunen, kerroin 19.51. Sijakertoimet 5.27, 2.08 ja 2.53. Kaksari kerroin 44.76. Vaihto Toto 65 jackpot-kierroksella 265 422 euroa ja 20 senttiä. Avauskohteen voittaa kutossuosikki yllättäjä 5 Club Nur Chip, peliprosentit 3,2, lähtöarvo 65 6,09.